liikkeellä. Hilmersalmen urheilijoiden avaus viestivie ja aloitti hienosti. Myöskin tulee keskiudemman yleisurheilun Saara Hakanen. Aito hienosti Keski-Uusimaa. Hilmersalmi aivan rintarinnan hyvässä tuntumassa myös Oulun pyrintö. Näin ja tahti tai tuo kilpailu sen kun kiristyy aivan rintarinnan Hirvensalmi Oulu Keski-Uudenmaan yleisurheilu IF Trot ihan siinä kannassa. Ja jälleen lähtee Keski-Uudenmaan yleisurheilu lento niin sanotusti kuvainnollisesti. Ero tulee muihin, Elina Kujala juoksi hienosti ja nyt Iina-Kaisa Mäkelä ankkuriosuudella. Keski-Uudenmaan yleisurheilu. Sitten tulee sieltä rata 3-4 Oulun pyrintö. Alina Nousiainen kakkoseksi Keski-Uusimaa, Oulu, IF Trot ja Hirvensalmi.